Me ollaan Syvälahden perhe, Arum, Roope ja Gabriel. Ja me ollaan tavattu Arumin kanssa alun perin Singaporessa. Molemmat oltiin työn perässä siellä. Ja Arum on töissä päiväkodissa ja harrastaa muotiblogausta ja mä oon koulutuksen rakennusarkkitehti. Me lähdettiin messurakentajiksi oikeastaan sen takia, että mä oon lapsuuden ja nuoruuden asunut Tuusulassa ja nähnyt jo Tuusulan järjestävän kahdet asuntomessut. Ja ne alueet on viihtyisiä, laadukkaasti rakennettu ja alueet tulee kerralla valmiiksi. Ja sitten itse arkkitehtinä saa vapaammin suunnitella alueella, koska messumääräykset on sopivat. Me valittiin oma talo oikeastaan sen takia, että jo ensimmäisestä soitosta, kun soitettiin oma talon myyjälle, niin syntyi semmoinen yhteys ja luottamus henkilöön. Me saatiin järkevä tarjous. Tiedettiin, että mä voin itse arkkitehtinä suunnitella heidän kanssa omanlaisen talon. Ja kyllä se 80 vuoden kokemus painoi kanssa taustalla. Me päädyttiin täysin muuttovalmiiseen ratkaisuun sen takia, että me ei todellakaan olla rakentajia ja remontoijia luonteeltamme itse. Ja haluttiin varmistaa rakennuksen laatu. Oman talon muuttovalmis tarjous oli myös järkevästi hinnoiteltu, joten se ei jäänyt myöskään hinnasta kiinni. Talon nimi Kulma tulee oikeastaan sen sijoittumisesta alueella kadun ja aukion kulmaukseen sekä tontilla vielä tontin kulmaan. Talon arkkitehtuuri on hyvin kulmikasta ja muodostaa erilaisia kulmia niin pihalle kuin sisälle. Aina voi tulla kurkkaamaan kulmantaa ja yllättyä. Projekti ja rakennusurakka on mennyt oikein hyvin, hyvinkin vauhdikkaasti, että muutaman kerran on jo vähän hidasteltu, että keritään tehdä päätöksiä riittävän nopeasti ennen kuin talo valmistuu. Messurakentaminen asettaa tiukat aikatauluraamit, mutta meillä ei ole huolta siitä, talo valmistuu hyvissä ajoin ennen takarajaa. Talon kannattaa tulla tutustumaan nähdäkseen uudenlaista puutaloarkkitehtuuria, joka voidaan toteuttaa talotehtaiden toimesta. Nähdäkseen, että miten kompakti yksikerroksinen ratkaisu saadaan toimimaan hyödyntämällä liukuovia, luomalla moderneja lasikuisteja, tuomaan lisää tilaa kesälle ja syksylle. Talossa on myös hyödynnetty modernia tekniikkaa rakenteissa, eli on tekniset höyrynsulut niin seinissä kuin yläpohjassa, joka soveltuu erityisesti Suomen ilmastoon. Ja talon katto on uusi Ormaxin Evo-kattotiili, johon on integroitu aurinkopaneelit. Talon sisustuksessa on vahvasti näkyvillä perheen tausta ja indonesialaiset vaikutteet, joten sä pääset matkalle tropiikkiin.